nämä. Tuli vähän pH-paata ja niin. Ei mitään niinku ihmeellistä tää on, mutta tämmösen videon mä ajattelin tehdä. Ja ei tässä mitään ihmeempää ole. Niin, ja saatte niinku ehdottaa pelejä. Sitten mä otan semmosia, mitä niinku mulla on, että voin pelata. Sitten mä saatan ehkä parin päivän päästä kompista semmosia, että semmosia hauskat hetket. Niin. Sitten kun on kuvannut, niin se on sitten ihan jees. Kun ei se paljon vaivaa vaadi. No niin. Tuohon. Noin. Ei jumala. Ei kun joo, tästä mä voin jatkaakin. Kumpaan suuntaan? Tänne suuntaan. Niin, että sitten voit pistää kysymyksiä, johon mä voin vastailla.